Siis on se kumma, kun sitten jos mulla on semmonen niin sanottu tissipaita, niin sitten valitetaan, että hei oikeesti me esittelemään noita tissejä jonnekin muualle. Sitten kun koittaa täällä olla niinku asiallisella paidalla. Mitä? Olen hämmentynyt oikeesti. Mistä ihme pusikoista teitä ihmiset nyt tulee? Mä olin ihan harma, ettei toi tuu ikinä tulemaan, koska tässä on niinku viimeinen 1,5 tuntia on ainakin ollut ihan törkeen hiljasta niinku tuolla viesteissä. Ja nyt sitten yhtäkkiä, niinku, onks ihmiset niinku, mitä? Mistä te ihmiset olette tullut? Ootteko te ollut jossain metsässä piilossa? Apua, mua pelottaa. Hei, joo, siis no niin, mennään takaisin chatin puolelle ja kuule, ei katsota tätä kalluppia hetkeen aikaa. Ei provosoida enempää enää yhtään. Kaikki pukit on tuon seksihullun juontajan kimpussa. Arvatkaa miksi? No kerrohan miksi. Minäkin haluan tietää. Kyllä haluaisin nähdä juontajat bikineissä, varsinkin naiset, vaikka ilman bikineitäkin. Mies 32 blondie. No niin, mitä mä teen? Koska mä saan niin potkut. No mä viuhahdan, koska mä pelkään, että mä saan potkut muuten, joten eikä tätä oikeesti ihan hirveitä. Oh. No mutta hei. Oon mä juontanut bikineissäkin monta kertaa, joten en mä nyt usko, että toi oli mikään uusi juttu teille, että näette mun tissit. Karmea teeskentelijä tuo juontaja. Juu, niin on kyllä, aivan. Teeskentelijä on toinen nimeni. Mistä arvasit sen? Heikkilän kassulla ihmeteltiin Pohjanmaan murretta. Mikä on Heikkilän kassu? Mä tipahdin taas. Pikku tyttö, sua rakastan, kaunis tyttö, rakastan sua, rakatelo tahto. Joo, eli sitä ollaan ilmeisesti jostain kuppilasta olla tulossa, koska tommonen. Näytä kaunis juontajat kengät. On kyllä korkoa löytynyt tuolta. Mulla on nää nahkasaappaat jalassa, talvisaappaat. Mä oon vaihtanut talvikenkiin jo. 65 paita pois. Löytyisikö naista tekstaamaan tutustumaan